Halo, meikäläisen nimi on Jon Loks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää video aiheena on tabletin maratoni. Olisiko ollut 15 jakso jo? 15/30, en tiedä. Katsotaan nyt. Joo, 15 jakso. Joo, mä tein äsken kännykällä video. Mä oon taas huomannut, että Shorts-videot saa nykyään aika vähän katselukertoja. Silloin viime viikolla sai aika paljonkin katselukertoja, nyt taas aika vähän. Näin. En mä tiedä. Tuossa on yksi katselukerta. Tuossa on kaksi. Ja tuossa on 9. En tiedä, pitäisikö keksiä jotain clickbait-otsikkoja. Joo. No niin, joo. Joo. Vai että 15 jaksoa. Ei tääkään auttanut tää kamera-ongelma tässä kyllä tabletissa, eli puhelin ei oo aina jo tekee tommosta vähän niinku kiusaa. En mä tiedä mitä mä äsken sanon, mutta joo. Kohta se varmaan kuulla, mutta... Joo.
Joo, tänään sitten tosiaan on viikonloppu. Siis meikäläisellä. Jos jonnet välittää, niin sitten valittako. Mä en enää. Jos ei oo kattonut sitä, missä mä selitän, niin voi voi. En ala uudestaan selittää. Täällä renderöitä jo yhtä videota. Et joo. Oi oi. Väsyttää, tekis mieli mennä nukkumaan. Joo. Tein näin pitkän jakson tästä, niin sen ja renderöi ihan hitaasti. Aika pitkä jakso. Huomenna tulee tosiaan taas maiteita. Maiteita ja tehdään tällä kertaa varmaan 5 minuutin tai 6 minuutin viiden-kuuden minuutin klippejä. Kello 8 iltaan saakka. Eihän. Kuvataan jotain maiteityyppistä vlogia niin on maanantaina. Et näe poispäin. Mä luulen, että Shorts-videot saa äkkiä näyttökertoja. No. Tehdään nyt siltikin. Vaikka viime viikonloppu meni ihan hyvin näyttökertojen suhteen. Joo. Mut joo. Se on maro.